Terve taas täällä olisi kalamies ja nyt ollaan taas pilkillä niin kuin näkyy. Ollaan samassa paikassa, tuossa on toi kallio, mikä on ollut viime videoillakin, mutta ei muuta kuin pilkkimään. Otetaan pilkkiä katolta. Siinähän se on. Käytän nyt tällaista mormuskaa, jossa on vähän ylempänä tällainen lusikka. Tai siis pystypilkki. Kun nyt pilkitään eikä virvelöidä. Mutta ei muuta kuin pilkille. Laitetaan pilkki veteen. Noin. Katsotaanko paljon vettä. On se kyllä aika paljon. No ei siinä hirveästi oo. No, sitten vaan välillä nypäätetään. Välillä voi nypäyttää 2 kertaa. Ehkä voi nostaa vähän. No. Eilen kävin tässä pilkillä, ei jaksanut kuvata, kun oli pikkuveli mukana, niin silloin sain tästä 2 ahventa. Ei ollut ruokakalan kokoisia, mutta toinen saattoi olla vähän päälle 100 grammanen. Kyllä tässä kalaa on, mutta en tiedä tuleeko nyt. Täällä on nyt ainakin hyvä keli. Muuten paitsi jäällä on vähän vettä, tossakin on vähän, mutta ei sitäkään ole kuin joku maksimissa ehkä ton verran, mutta joo, täällä on hyvä keli, koska täällä on lämmin. Mun ei tarvitse pitää hanskoja ollenkaan ja sitten ei ole myöskään pimeetä. Nyt tuntuu pilkki vähän oudolta, niin vois ehkä katsoa, että onko se mennyt sotkuun. Tää menee aika herkästi, niin kuin tässäkin, että niin tää on tää alasiima, missä tää on tää mormuska kiinni, niin se menee tähän sotkuun, tähän pystypilkki. Mutta lasketaan takaisin. Ei tässä kyllä hirveämmin vettä. Ehkä 2-3 metriä varmaan. Täytyy taas nostaa pilkki kohta, koska... No en tiedä. No katsotaan. Tää on sillä vähän huono, kun mulla on vaan 1 pilkki. Koska, no, mulla nyt ei ole boksia mukana. Tää toimi eilen tää sama pilkki hyvin, niin miksi mä oisin ottanut lisää. Nyt tää ei kyllä oo solmussa, mutta laitetaan takaisin. Niin, täytyy selvitä tällä 1 pilkillä. Eli nyt jos ei tuu kalaa, niin aina vaihtoehto on vaihtaa paikkaa. Ei voi vaihtaa pilkkiä, koska ei oo. Nyt tuli tärppi. Katsotaan ottaako kiinni. Tärppi. Ei se tainnut ottaa. En tiedä tuleeko tästä paikasta mitään, voisi ehkä kohta vaihtaa paikkaa. Tuossa on toi 1 saari, niin vois käydä siinä katsomassa. Mä ehkä vaihdan tässä paikkaa. En kyllä tiedä. Tässä tuli äsken taas tärppi, mutta
Katsotaan nyt, että tuleeko kalaa vai ei. Tuli tärppi äsken tuossa. Nyt on. Pieni ahven tuli. Kato ei lähtenyt. Mutta joo. Se on vähän syvällä. No. Tollanen. Joo. Ihan hyvä kala tuli. Sinne se uiskanteli. Joo. Kyllä tässä näköjään kalaa tulee. Ei ollut kyllä hirveän hyvän kokoinen, mutta kala se silti. Täytyy laittaa tää jigi kunnolla taas. Vähän otti pois sitä jigiä. Tossa ei ole mitään tossa morrissa on mitään tollasta, mitä jigipainoissa on se nyppy siinä, että se pysyy se jigi paremmin paikoilla, niin tossa ei ole mitään sellaista. Se täytyy aina katsoa, että se on siinä hyvin kun saa kala. No. Nyt kannattaa ainakin vaihtaa paikkaa, jos tästä ei tuu jo näin, koska yleensä ne kalat tajuaa sitten, että toi on viehe, koska tai kun joku kala jää siihen, niin sitten ne muutkin tajuaa. Niin täytyy ehkä vaihtaa paikkaa. Mulla ei ole tosta viehettä, tässä pitäisi oikeasti vaihtaa viehettä tässä kohtaa, mutta ei oo. Tää toimii ihan hyvin tää yhden pilkin taktiikka, mitä mä nyt käytän, eli mulla on mukana vaan yksi pilkki. Niin tää toimii aika hyvin, mutta niin yhden vieheen taktiikka ei toimi niin hyvin viehekalastuksessa, koska siinä on erilaisia paikkoja, kun vaihdetaan paikkaa. Oho, nyt tärppäs taas. Mut siinä on erilaisia paikkoja, vaihdetaan paikkaa ja niillä täytyy olla erilaisia vieheitä. Siinä muutenkin vaihdetaan paljon useammin viehettä kuin pilkkimisessä, niin tää toimii ihan hyvin. Nyt käy taas. Kala. Tää. Ei ollut kala. En tiedä mikä siinä oli. Varmaan jää tuohon reunaan kiinni. Lasketaan takaisin. Kyllä siellä kävi kalaa ainakin. Siitä mä oon kyllä ihan varma. Taas kävi. Taas. Otan ne. Mutta mulla on vinkkejä niin pilkkijöille, että älkää vaihtako paikkaa, vaikka siitä ei heti tuu kalaa. Olkaa siinä samassa paikassa. Sitten ehkä kohta joku, vähän päälle puoli tuntia ollut samassa paikassa ei ole tullut yhtään kalaa, niin sitten voitte kyllä vaihtaa paikan ja kannattaakin, mutta kun ne kalathan on paljon nälkäisempiä, niin kyllä ne huomaa sen. Niitä saattaa pelottaa vähän ensin, niin ne ei ota kiinni. Mutta kun hetken pilkkii tässä, niin sitten niitä alkaa kiinnostaa se ja ne ottaa kiinnikin. Niin sitten myös kun on saanut pari kalaa, niin sitten kannattaa vaihtaa paikkaa, koska ne tietää, että siinä on pilkkiä. Niin ne ei ota enää niin hyvin kiinni.
Käy koko ajan. Nyt kun mä sanoin, niin ei se nyt enää ota. No ainakin noin yhden kalan saanut. Se on niinku aina joka reissulla tavoite, että yhden kalan saa. Käy kyllä koko ajan. Nyt on kala. Tää on vähän isompi ehkä. On ihan rauhassa. Tän vois jopa Ai vitsi. Mä en tiedä, tän vois ehkä jopa ottaa ruokakalaksi. En tiedä. En mä kyllä varma. Ei tää nyt niin iso kuitenkaan. Mä haluan sellaisen, että siitä tulee yhdestä kalasta hyvä määrä ruokaa. Sinne meni. Hei hei. Tässä välissä vois päästä kädet, tuntuu vähän kalaiselta. Jos niin voi sanoa. No. 2 kalaa on jo tullut. Kohta pitää ehkä vaihtaa paikkaa. Tai no, pilkitään nyt vielä hetki. Jos nyt ei tule mitään, niin sit pitää vaihtaa paikkaa. Nyt jäätyy kädet, kun tuo vesi on kuitenkin kylmä. Vaikka tuolla on pari astetta lämmintä, niin ei se paljon auta, jos kädet on kylmät. Tai jos kädet on märät, sitten ne menee kylmäksi ne kädet aika nopeasti. Mutta ollaan vielä hetki tässä paikassa ja jos ei tuu mitään, niin sitten vaihdetaan toiseen paikkaan. Sen mä oon myös huomannut pilkinnässä, että mitä isompi kala, niin sitä pienempi tärppi yleensä tulee. Tai ei se aina pidä paikkaansa, mutta nytkin. Tuossa isommalla kalalla tuli paljon pienempi tärppi. Mä en tiedä miksi se menee silleen, mutta ne isommat kalat on kokeneempia, kun ne on vanhempia. Ja sitten sen takia ne niin ottaa kiinni silleen varovaisemmin. Joo, nyt voisi tässä vaihtaa paikkaa. Tehdään nyt silleen, miten mä tässä ohjeistin aikaisemmin, että kun pari kalaa on saanut, niin sitten vaihtaa paikkaa. Eihän ne tietenkään kalat enää ota niin herkästi kiinni, kun ne tietää jo, että saattaa käydä huonosti. Ne on nähnyt, tai siis ne 2 kalaa on ollut esimerkkinä niille muille, niin sen takia ei nappaa niin helposti enää. Se siis ihan oikeesti menee silleen. Tossakin huomattiin. Ei tullut enää yhtään tärppiäkään sen jälkeen, kun tuli toinen kala. Mutta ei tietenkään silloinkaan kannata lähteä, jos ne on niin tyhmiä ne kalat, että ne vaan ottaa kiinni, vaikka ne on nähnyt mitä niiden kavereillekään. Ei silloinkaan tietenkään kannata lähteä. Mut sitten kun on saanut pari kalaa ja ei saa enää kalaa siitä paikasta, niin sitten voi ihan hyvin lähteä. Ei siinä mitään menetä, jos siitä vaihtaa paikkaa. Sitten viehettä ei myöskään kannata vaihtaa. Tai no sitten siinä voi kyllä myös ensin koittaa viehenkin vaihtoa, jos on saanut pari kalaa ja enää ei meinaa saada, niin viehenkin vaihto saattaa toimia ihan hyvin siinä. Siitä koira. Sitten pilkkivapa. Mennään tonne saarelle. Katsotaan sieltä, että tulisiko jotain. Nyt ollaan vaihdettu paikkaa. Tossa on toi saari. Ja tää on hauska, koska tuolla näkyy hirveästi noita tollasia kohokohtia, niin ne kaikki on pilkkireikiä. Että tuolla on käyty pilkillä, tuolla on toi silta myös, niin siitä sillalta on varmaan menty sitä reunasta. Ja sitten siitä on pilkitty. Ainakin veikkaisin, niin tyypit on tullut autolla siihen. Vitsi kun toi hanska tippuu. Siinä on meidän reikä. Toikin on eilinen reikä, ei tarvinnut porata. Se on hyvä. Voi vaan laittaa penkin paikoilleen ja no otetaan nyt hanskat kuitenkin.
Siinä olisi meidän reikä. No siitä voi ottaa tuolla sohjokauhalla vähän noita pois noita ylimääräisiä jäitä siinä. Se on aina aika ärsyttävää, jos tossa on vähänkin jäätä tuossa reiässä, niin mieluummin ottaa pois. Kyllä siitä jotain lähtee. Ei paljon, mutta vähän. Kaikki varmaan ei käytä sohjokauhaa ollenkaan, mutta mä oon sellainen, että mä en kestä, jos siinä on jäätä siinä pilkkireissä. Se siima menee siinä silleen huonosti, niin mieluummin ottaa pois, kun jättää siihen. Mulla toi sohjokauha kumminkin on, niin kyllä mä sitä käytän. Sitten sinne lasketaan pilkki. Tässä on varmaan olisiko jopa 6 metriä. 5 tai 6 metriä varmaan vettä tässä. Sen takia mä tulin tähän, kun tää on toinen paikka, missä mä sain eilen kalaa. Niin. Nyt ollaan jo käyty tuolla. Sieltä mä sain 2 kalaa eilen. Niin kuin sain nytkin. Ja tästä mä sain 1 kalan. Toivottavasti saisin tästäkin enemmän kuin 1, mutta ei mua haittaa, vaikka mä en tästä enää sais mitään. Mä oon kumminkin saanut jo 2 kalaa, niin se on ihan hyvä määrä. Tuosta ei enää tuosta reiästä tullut mitään, niin ja alkoi jäätymään kädet, niin tää video on nyt tässä, että kalamies kiittää ja koittaa, jos katsoit tänne asti, ja hei hei.